Huge on palvelu, jonka kautta saat henkilökohtaisia etuja lempikaupoistasi suoraan puhelimeesi. Eli siis kaupoista, joissa jo muutenkin tykkäät käydä. Sinun ei enää tarvitse kantaa mukanasi lippusia, lappusia, koodeja, arpoja eikä ylimääräisiä kortteja täyttämässä lompakkoa. Rekisteröinti on turvallista. Sinun tulee rekisteröidä vain kortin numero, eli esimerkiksi suojakoodeja tai voimassaoloaikaa ei tarvitse antaa. Voit rekisteröidä sekä kredit- että debitkorttisi. Yhdistelmäkortissa kreditpuolen eli tuttavallisemmin luottopuolen numero löytyy kortin etupuolelta ja debitpuolen eli pankkipuolen numero löytyy kortin kääntöpuolelta alareunasta. Henkilökohtaiset etusi lunastat yksinkertaisesti maksamalla ostoksesi Hugeen rekisteröidyllä maksukortilla. Sinun ei tarvitse näyttää kassalla mitään. Seuraavana pankkipäivänä saat tiedon Huge-saldosi karttumisesta ostohyvityksen verran. Voit helposti seurata kertynyttä saldoasi ja lista mukana olevista kaupoista päivittyy koko ajan. Palvelun tarjoaa yhteistyössä Sanoma ja Nets ja se on saatavilla App Storesta sekä Google Playsta. Mä oon Heikki ja jos sinulla on kysymyksiä Hugeen liittyen, voit olla yhteydessä Huge-tiimiläisiin puhelimitse tai sähköpostilla heikki@huge.fi.